Morjesta vaan kaikki Mihal-sponsori blogin katselijat ja lukijat. Nyt yritetään tällaista ensimmäistä videoblokkausta, koska viikonloppuna pari matsia. Ensin tänään on ruoskapeli ja sunnuntailla lähdetään sitten Kokkolaan Kapin matsiin Nivakosta vastaan. Kuvaustyyli on nyt tällainen selfie-mallinen videolla. Saa nähdä mitä tulee, kun en ole aikaisemmin kokeillut tai en ainakaan myönnä kokeilemaan. Niin muutama tunti tässä on vielä matsia. Ehkä 4-5 tuntia en ole kelloa katsellut, mutta tässä välissä pitää käydä laittaa jalat kuntoon. Moni varmaan ihmettelee, että minkä takia on niin pitelemätön kentällä, mutta tämän vireällä se lentopeli hankitaan. Pohkeet kuntoon ja valmiina ilman matsi. Pöveleissä on tapana, että mennään yhdessä letkassa pelipaikalle. Tuossa seessä on Joonas Carsonin auto ja herrahan myy rapuja, hän on rapukuningas. Tuossa näkyy autossakin pien mainos. Meidän autokunta on yleensä aika samanlainen. Tässä on vakiokuskina Mika Sussi. Hän on tämän näköinen herrasmies. Hei. Millä fiiliksillä lähdet ruoskamatsiin? Tosi hyvällä. Meidän toimittaja, selostaja, suuruus Reponen lupaili, että me tehdään vähintään 10 maalia tähän matsiin, niin sitä sit hakemaan. Takapenkillä on kaikkien maajoukkuetta. Kaikki maajoukkuet läpi käynyt Lasse Paju. Millä fiiliksellä Lasse lähtee? Kaksi erää aika tasasta, mutta sitten nostetaan paisti pois ja voitto kotiin. No niin, Lastunen, monta tänään? 6. Miha, vähän saatiin virtaa peliin väsyneen eka erän jälkeen. Kerros jotain. Sanotaan näitä klassinen pyöveli. Et ensin on tiukkaa, mutta sitten aletaan kypsentää paistia. Nyt jos katsot tuonne tulostaululle, niin se on jo 7-2. Tää on taputeltu. Kiitoksia. Ihan puuduttava peli päätöksessä. Mitä jäi käteen? 13-4 voitto. Niin kuin ottelu- tai matsimainoksessa luvattiin. Tanssit tulossa. Tanssit tuli. Entisiä urpolaisia on täällä. Te kuulette nimenomaan Mikansa. Kato, urpolaisia. Tää on iloisia matkailmeitä. Kokkolaa menossa.
takapenkin pahikset. Tässä vaiheessa on varmaan hyvä esitellä meidän huoltopäällikkö Hiltunen. Ei, ei. Tää on se jätkä, joka tekee kaukalolaita haastattelua. Mukava oli lähteä taas vähän reissun päällä tänäänkin. Tää on tuttuu touhuu. Pitkä matka, ei peliäkään, ei minuuttiakaan kentällä. Ja sit takaisin. Kiitos. Mikä hätä meillä oli? Meillä on henti laittaa vitsa. Pian tehdään muutoksia rostikin. Tää vittu pallo. Niin, jos ei se rupea tulemaan siihen. Aika ukko vaihtuu. Hiltunen. Siitittää. Voitko kertoa Hiltunen, miten mentiin jatkoon? Voitko demonstroida vielä? Voitko demonstroida? Kiitos. Susi ja hirvi kohtas. Tulos on taululla. Näin vietetään aikaa Kokkola palureissulta. Kello on varti yli 11 ja NHL pyörii. Pitkä on vielä matka, mutta voittopelin jälkeen se maistuu paremmalta.